Hyvä. Ja painetta. Hyvä. Helvetin hyvä. Painetta. Pää syvemmälle. Painetta. Hyvä. Hyvä. Kiinni, kiinni. Ei joku mitään tee! Sori mun poka. Painetta nyt. Hyvä. Kolmos siellä. Hyvä. Painetta. Moi ja viime lähtö. Ota tarkka tippumaan. No mennään. Hyvä. Hieno, opeta. Ihan mieleen. Jää tolle, Ami. Pakota! Joo. Oi. Hyvä. Hyvä joo. Nyt oli hyvä. Nyt meni parhaiten. Kyllä. Saatana, että se oli hieno. Pie. Press!